Minusta tämä hallitus ei todellakaan tee lapsikielteistä politiikkaa. Meidän lapsille, tämän päivän lapsille ja nuorille ja tulevaisuuden lapsille, niin kaikkein tärkeintä on se, että meillä on Suomessa asiat kunnossa ja me taloudesta pidetään huolta, jotta me voidaan nämä tärkeät hyvinvointipalvelut lapsille ja lapsiperheille pitää yllä. Mä olisin muistuttaa sitä, että meillä on kuin hieno järjestelmä meillä Suomessa. Meillä on neuvolat, päiväkodit, peruskoulu, kouluruoka, äitiyslomat, äitiyspakkaukset, lastensuojelua, terveyskeskusten palvelut. Siis meillä on valtava turvaverkko ja myöskin erilaiset tukimuodot, joka auttaa suomalaista lapsiperhettä pärjäämään arjessaan. Ja nyt tehtiin lapsilisään pieni, varmasti hyvinkin tärkeitä euroja joillekin vähävaraiselle perheelle, mutta pieni leikkaus. Mutta haluaisin tämän kokonaisuuden tuoda tähän, että mitä kaikkea yhteiskunta edelleen Suomessa, johon ei koskettu ja jota suojellaan, tarjoaa lapsiperheille. Okei. Ja sitten sanon yhden asian sanon vielä. Ja sen, että kun Arhimäki Paavo sanoo, että kaikkein heikommassa asemassa oleviin, niin tämä leikkaus ei koske kaikkein heikommassa asemassa olevia lapsiperheitä, koska toimeentulotuki ei leikkaannu, tai se korvaa tämän, mitä tässä tulee, eikä myöskään koske yksinhuoltajia. Vielä lakimies Iivoseen tässä menen ja siteeran. Siis tämä hallitus on tehnyt lapsikielteistä politiikkaa. Mitä sä sanot, Paavo? Sä oot ollut kuitenkin mukana hallituksessa ja virallisesti vieläkin, vasta ensi viikolla ero myönnetään. Niin mitä vastaat? Sinäkin olet ollut mukana tekemässä lapsikielteistä politiikkaa. Onneksi ei olla eduskuntasalissa, koska sieltä pitäisi puhua hallituksen linjaa. Mutta nyt ollaan tässä. Kyllä tässä on semmoisia joitain elementtejä, jotka on ollut lapsiperheille. Esimerkiksi tämä indeksin jäädyttäminen oli sellainen, kun nyt mentiin siihen, että ei pelkästään jäädytys riittänyt, vaan vielä leikataan lapsilisä ja pysyvästi. Toinen, mikä, jos ajatellaan tätä kehysriihipakettia lapsia ja nuoria koskettava asia, on se, että puolitetaan nämä peruskoulun erityisrahat, joilla on haluttu pienentää luokkakokoja peruskoulussa. Se on sellainen asia, mä mietin vain 90-luvun lamaa ja mitä sieltä olisi pitänyt oppia, on se, että ei laman aikana pidä tehdä sellaisia leikkauksia, jotka maksaa myöhemmin todella paljon. Okei, muistutan lyhyestä puheenvuorosta vielä. Vuodesta 1995 lapsilisän keskimääräinen reaaliarvo on siis laskenut, niin kuin tuossa äsken nähtiin, 20%. Se tarkoittaa noin 23 euroa kuussa ja suunnilleen saman verran 25 euroa kuussa nyt pienenee sen kolmilapsisen perheen lapsilisä. Se on noin 300 euroa vuodessa. No onko se, Jouni Batman, onko se paljon vaan vähän? Riippuen perheestä, kuten sanoin, niin meillä on, maksetaan lapsissa myös hyvinkin varakkaisiin perheisiin. Ja sitten jos on oikein pienituloinen perhe, niin monet heistä sitten joutuvat turvautumaan toimeentulotukeen. Ja siinä mielessä tämmöinen leikkaus ei heitä koske. Mutta kun eihän se lapsilisä ainut. Nyt pitäisi saada tuonne grafiikkaan, että paljonko ihmisten hallituksen aikana sen perheen asuntolaina korkokulut on pienentynyt. Se on ihan samaa rahaa. Mutta vielä tärkeämpää on puhua siitä, mitä Petteri tässä totesi. Nyt ei leikata palveluista. Ei leikata kuntien valtionosuuksista. Ja isoillakaan tulonsiirroilla, isoillakaan lapsilisillä ei voi korvata sitä, että jos niitä palveluja heikennetään, kouluopetusta, kouluruokkaa ynnä muuta. Okay. Tämä on erittäin tärkeää. Nyt puhutaan lapsilisästä, hyvät ihmiset, mutta se on. Se on totta, että lapsilisä menee myös erittäin hyvätuloisiin perheisiin. Ja minulla on tullut paljon viestiä siitä, että kyllä me voitaisiin lapsilisästä vaikka luopua kokonaan. Mutta tämä mallihan leikkaa ihan yhtä lailla niiltä isotulosilta kuin niiltä esimerkiksi työttömiltä perheiltä tai työssäkäyviltä perheiltä. Ja oikeudenmukaisempi malli olisi ollut se, että oltaisiin viety lapsilisät verotukseen ja progressiivisesti olisi verotettu osatuloista, olisi käytetty lapsilisän korottamiseen, jolloin näiden pienituloisten perheiden lapsilisät eivät olisi leikkaantunut, mutta samaan aikaan tämä oli semmoinen asia, jota esitettiin, ja myös sosiaalidemokraatit tätä on tuonut tätä ajatusta esille, mutta täytyy sanoa, että kokoomukselle ja RKPlle eikä nyt missään. Okei, selvä, mielenkiintoista, koska mua kiinnostaakin, että kun tämä päätös nyt tarkoittaa sitä, että ensimmäisen lapsen kohdalta niin lapsilisä pienenee noin 7 euroa kuussa, niin kuin rapiat päälle. Toisen lapsen kohdalla noin 8 euroa, kolmannen 10 euroa. Tänähän maksetaan seuraavasta lapsesta vähän enemmän. Niin miksi juuri tämän verran, siis kenen idea tämä malli oli, Jouni Backman? Joo, kohta. Kenen idea tämä oli? Tehdään just näin. Tämä ratkaisu
tehtiin sen jälkeen, kun Paavo oli vienyt joukkonsa pois. Me olisi tarvittu tukea siihen ratkaisuun. Kuinka? Siis siinä vaiheessa, kun me ilmoitin, että en voi suositella tätä pakettia, siinä vaiheessa lapsilisissä oli 110 miljoonan euron leikkaus. Ja ainoa keskustelu oli siitä, että tehdäänkö se tasaisesti prosentuaalisesti kaikkiin, vai oltaisiko se tehty enemmän vain niin, että ensimmäisestä toista lapsesta olisi saanut saman siitä kolmannesta ja sitä isommasta saman, joka katsoo sitä, että mikä on tuloerovaikutus. Niin yllättävää kyllä, jos leikataan niitä isoja lapsiperheiden, niitä isoja lapsilisiä, vaikka moni voisi ajatella, että kuluja on vähemmän, se itse asiassa vaikuttaa enemmän tähän tuloeroon. Mutta edelleen, kenen idea tämä oli? Jos kansalaisia kiinnostaa, se perhe, jolla on se kolme lasta, joka menettää se 300 euroa vuodessa, niin kyllä heitä kiinnostaa, että kenen piikkiä tämä nyt pitää laittaa? Sano. Olo Backman, kenen idea se oli? Sosiaalidemokraattien kanta oli, että nostetaan lapsilisiä ja pistetään lapsilisät verolle. No, mitä tässä nyt näin kävi? Tämä pitää paikkaansa. Ja jos meiltä kaikki tuki lähtee pois hallituksesta, niin vasemmistoliitolla on väliä sillä vasemmistolla, tuolla on väliä. Kokoomuksen piikkikö tämä nyt pannaan? En tiedä, mihin piikkiin menee. Te puhutte vastuusta, niin kantakaa nyt se vastuu. Oliko tämä teidän idea? Suomessa on erittäin tiukka progressio verotuksessa, tuloverotuksessa, työverotuksessa. Ja sillä me ollaan hoidettu niin, että jokainen sen oman ansiotasonsa mukaan osallistuu näiden sitten näiden hyvinvointipalveluiden ja tulonsiirtojen rahoittamiseen. Ja en ole ollut siellä siinä kuusikon neuvottelussa. No, taisi sen tiedä. Tämä on ollut meille tärkeä periaate, että lapsi lisää, se universaali tuki, joka menee lapselle, ja sitä ei ole haluttu sitoa vanhempien tuloihin, koska se tulee huomioitua sen erittäin kireän progressiivisen verotuksen kautta. Eli oliko tämä kokoomuksen idea, Backman, kun he nyt vastaa? Jos siteraa pääministeriä, niin kesken neuvottelujen pääministeri ilmoitti tulkitsevansa, että nyt on tullut ideologisia eroja, niin ehkä tämä nyt kuvaa niitä ideologisia eroja. Ehkä me nyt ymmärrämme tämän näin sitten, ja eikä Orpo kiellä sitä, ei se mitään. Mutta tässä nähtiin ne ideologiset erot todellakin, ja nyt sitten kun Mauri Pekkarinen ei ole vähän aikaa puhunut, niin päästäisiin sinut ääneen. Miltä tämä nyt kuulostaa? Ja tämä kyllä kuulostaa siltä, että kukaan ei ota vastuuta siitä, että lapsiperheisiin kohdistuu, sanoisin kuitenkin näissä olossa aika lailla ennennäkemättömät leikkaukset. Siis indeksin te jäädytitte Paavunkin mukana innokkaasti ollen. Sen lisäksi nämä kolmilapsisen perheen yli 300 euroa vuodessa. Lainakorkojen vähennysoikeuden merkittävä leikkaus. Kotihoidon tuesta lähtee niin kuin erittäin merkittävästi. Monissa tapauksissa lähtee vuodessa siis satoja euroja, siis monia satoja euroja pois. Ja tämän lisäksi vielä, hei, mikä ei tullut selväksi, kyllä myöskin toisen asteen koulutuksesta 260 miljoonan euron leikkaus kolahtaa. En sano ihan pienten lasten lapsiperheisiin, mutta lapsiperheisiin sanotaan. Ja näiden yhteisvaikutus kyllä tekee sen, että se profiili, sieltä otetaan, on tällä kertaa aivan uskomattomalla tavalla lapsiperheessä. Ja kun vielä työttömyyskohta on 10%, kun demarit STP lupasi vaalien alla, että se on 5% työttömyys, niin nyt se on kohta 10%, yli 300 000 ihmistä, ja siellä on tavattoman paljon myös lapsiperheitä työttömänä. Tämä kaikki yhteen on taakka, josta tuo asiantuntija puhuu kiistatonta kieltä. Yksi hyvin arka kysymys Suomessa on juuri tämä, miten tämä lapsilisä maksetaan. Sitä maksetaan yhtä paljon nyt kaikille, riippumatta siitä, kuinka paljon niitä tuloja on. Niin kun puhutaan rohkeudesta tehdä päätöksiä, niin miksei tehty nyt kerta kaikkiaan sitten rohkeampia päätöksiä vielä tässä lapsilisessä? Esimerkiksi niin, että miljonääriperheeltä otetaan se lapsilisä kerta kaikkiaan pois. Ja sitten maksetaan vähän enemmän sille yksinhuoltaja köyhälle, joka oikeasti sitä tarvitsee. Petteri Orpo. Siis meillä on työverotuksessa, tuloverotuksessa, pääomaverotuksessakin nykyään progressiivinen järjestelmä, joka takaa sen, että ne, joilla enemmän on, jotka enemmän tienaa, niin maksaa enemmän. Ja lapsilisät on Suomessa perinteisesti haluttu pitää tästä järjestelmä. Me voidaan jatkaa yhteiskunnallista keskustelua tästä sen jälkeen, että halutaanko tähän pidemmän aikavälillä tehdä muutoksia. Mutta tämä on ollut se linja, mikä Suomessa on ollut, ja tämä on nimenomaan haluttu nähdä lapsen tukena. Okei. Mä haluan lopuksi näyttää teille yhden kuvan. Nimittäin palataan siihen. Tässä on yhden asian. Nyt et saa, koska meillä on vain minuutti aikaa. Mä pyydän anteeksi.